Mistä liigajoukkueesta mä tykkään vähiten ja missä taas eniten? Kato tää video, niin saat siihen selvyyden. Elikkäs terve vaan kaikille, mä oon Geneevi Tuuri ja tervetuloa uuden videon pariin. Ja tosiaan, tänään tässä videossa mä kerron teille, mistä liigajoukkueesta mä tykkään vähiten ja mistä eniten. Eli mä oon tässä paperilla kaikki liigan 15 joukkuetta, me käydään tässä videossa läpi. Mut on kyselty ylipäätään niin liigaisia videoita tosi paljon ja tossa pari iltaa sitten tein tämmösen pienen kässärin tohon noin, niin pysyn vähän kärryillä, että mistä tässä videossa sitten puhutaan, etten ala puhua ihan jotain puuta heinää. Ettei tästä videosta tullut aivan liian pitkä, niin eiköhän näytä vaan videon pariin. Siellä 15 päätyy Tampereen Ilves. Ilves menee siellä 15 siksi, koska kyseinen joukkoita kannatan, niin nykypäivänä heidän tämän mun joukkoon, ketä kannatan, ei löysivälle pelit on nykyään todella tasaisia, jopa ärsyttävän tiukkoja. Ja se on niinku se vie Ilvestä tonne siellä 15 ja muutenkaan mä en Ilvestä joukkoon hirveesti tykkää. Siellä 14 päätyy tässä mun listassa Oulun Kärpät. Tää Kärpätkin on sitten tosiaan tälle mun suokkarijoukkoille todellakin paha vastustaja, yksi arkivihollisista. Ja varsinkin ottaen huomioon näiden kahden joukkueen lähihistorian, niin sen takia joukkue on hyvin ärsyttävä. Ja sen takia siitä joukkueesta en juurikaan dikkaa. Ja kun käyn katsoa tosiaan tämän mun lempijoukkueen pelejä, niin aina peleissä on todella todella hyvä tunnelma. Ja muutenkin katsoo telkkarista, niin halli on aina täynnä ja oikein aistii siellä telkkarissakin sen, kuinka hyvä tunnelma hallissa aina on. Ehkä kärppäfanit on myös, tai suurin osa kärppäfanista on joskus myös vähän ylimielisiä, mikä kyrsii mua, koska ylimielisyys on niinku luonne ihmisessä, mistä mä en tykkää yhtään. Mutta tosiaan siellä 14 on Kärpät juurikin sen takia, että tällä mun luokkarijoukkue on todella vaarallinen vastustaja ja pelit on ärsyttävän tiukkia. Sitten päästäänkin siellä 13 ja sieltä löytyy vaasalaiset, eli Vaasan Sportti siellä 13. Huusua mestikseen, teillä ei vaasalaiset ikinä mene hyvin, mä voin sitä suoraan sanoa. Laittakaa tuolla kommentteihin heittiä, vaikka sitä vaasalaisfaneja ei mua haittaa. Mutta kuulostaa mestikseen, teillä on vähän, sanotaanko, että pellet fanit ja muutenkin en mä en oikein tykkää teistä joukkueena, joten tarkoin muuta sanoa, että on siellä 13, that's it. Siellä 12 päätyy Lappeenrannan Saipa. Ja oikeastaan Saipa menee sen siksi, koska mun suokkarijoukkueen ja Saipan väliset pelit on tosi tylsiä käydä katsomassa. Jotenkin mä oon tainnut yhden pelin käydä katsomassa Saipaa vastaan ja tosi tylsä peli oli. Ja muutenkin ei jotenkin niinku dikkaa joukkueesta. Ihan hyvät fanit on Saipalla, mut en mä tiedä. Tietysti tää kausi oli ihan loppuvuoden ja hyvä, mut muuten en mä teistäkään tikkaa joukkoa, joten Saipa siellä 12. Sieltä 11 löytyy Mikkelin Jukurit ja oikeastaan samat jutut kuin Sportille, että te kuulutte mestikseen, ette pärjää liigassa, teillä ei oikein minä vuonna oo hyvä jengi ja aika tylsä joukkoa joka vuonna, ei mitään yllätyksiä, niin sen takia teidän tai Jukurit on tässä listassa noin alhaalla. Ja ei oikein mitään muuta ympäri, tylsä joukkue ja siellä 10. Kuopio Kalpa. Sitten siellä 10. 2016 ihan hyvä jengi ja silleen niin kuin tosi vakuuttavaa pelaamista silloin. Nykypäivänä kiikun kalkun siellä sääliplayereilla ja siellä sääliplayereiden alapuolella. Ja muuten vaan jotenkin dikkaa joukkueesta, kun on käynyt katsomassa mun suokkarijengiä ja Kalpan välisiä pelejä, niin aika tylsiä on, ei kastu maaleja, ei muuta tilanteita. Aika tylsä joukkue, lukuun ottamassa 2016, aika kova jengi ja muutenkin on kiertänyt ehkä ihan jotain hyviäkin pelaajia. Mutta te olette siellä 10 ja ei mulla sen enempää sanottavaa, kommento jos oot Kuopiosta. Jahas, sitten sieltä 9 löytyykin Porilaiset, eli Ässät pääsee siellä 9 ja Ässien peleissä on hyvä tunnelma. Olen kerran käynyt katsomassa Porissa yhden ottelun ja siellä oli todella hyvä tunnelma. Joinakin vuosina on ihan hyviä joukkueita, joinakin vuosina on huonoja joukkueita. Niin kuin tuossa mun kässärissäkin lukee, että ei oikein joka vuonna ole ihan niin hyvä joukkue niin kuin monilla muilla liigajoukkueilla. Ja Ässät on semmoinen jengi, että se on mulle vähän niin kuin tämmönen näin. En oikein välitä, ihan jees jengi. Fanit on tosi hyviä, halli hieno ja näin, mutta ei mulla oikein Ässätäkään sen isompaa MP:tä on, joten ne päätyy siellä 9. 8 tuleekin sitten Rauman Lukko, eli Ässien arkivihollinen, Satakunnan kaksi joukkoa siis peräkkäin tässä mun listassa. Ja tälle mun suokkarengille on nyt nykypäivänä oikein vaarallinen vastustaja, ja fanit, anteeksi IG-tili, on aika ylimielinen, kun sitä tässä seurailee. Muuten siis hyviä pelaajia, varsinkin tänäkin vuonna Justin Danford, Westerhamin veljekset sun muut, todella hyviä pelaajia, Ville Heinola, joka pelaa nykyään NRissä, niin hyviä pelaaja on myös katsottuna NHL:n asti. Mä voisin Lukkoa ehkä kannattaa, mutta ehkä en.
Ja ainoa miinus siihen on vaan se, että IG-tili on vielä vähän ylimielinen, mikä mua kyrsii todella paljon. Niin kuin sanot ylimielisyydestä, se tosiaan yhtään tykkää. Rauhalaiset siellä 8 ja mennään 7. Sieltä 7 löytyy Keski-Suomen ihme, eli Jyväskylän Jyppi. Oikeastaan myös aina vaarallinen tälle mun lempijengille. Ja muuten ihan ok, ei mulla sen enempää sanottavaa Jypistä, hyvät fanit ja näin. Oikeastaan tää mun suokkariengi ja Jypin väliset matsit on aina tosi tasaisia, mukavia seurata ja eipä siinä niinku sen enempää sanottavaa Jypistä. Muuten vaan se, että ärsyttää vaan, kun pelit on välillä niin tiukkoja ja tulee välillä semmosia ärsyttäviä tappioita, niin se tekee Jypistä semmosen pääärsyttävän jengi. Mut muuten fanit on oikein mukavia, tuntuu olevan Jypillä mitään ylimielisiä faneja ja näin. En oikein Jyväskylässä peliä käynyt katsomassa, mut olisi ihan kiva nähdä myös se Lähi-Tapiolla areena, minkä näköinen se vaan on, vai oliko se joku Lähi-Tapiolla areena. Ihan varma kommentoilla, se on väärässä. Mutta siellä 7. Jyväskylän Jyppi. Päästään 6. ja siellä on pallokerho Hämeenlinnasta, eli HPK. Viime vuonna kerho voitti mestaruuden, joka oli oikein semmonen, että mä niinku toivon oikeastaan, kun ne pelas Kärppiä vastaan finaalissa, että nyt kun se mestaruus vaihtuisi, niin liiga, niinku, tai niinku liigan mielenkiintoisuus nousisi taas tosi paljon. Ja kyllä sekin nosti vähän arvostusta kerhoa kohtaan. Hyvä valmentaja Antti Pennanen ja hyviä pelaajia, varsinkin tuolla mestaruuskaudella ja nykyäänkin. Ja mun mielestä kerho tekee nykyään tosi hyvää tulosta. Ja voi olla, että kerho nousee tonne liigan oikeasti kärkikastiin vielä ylemmäs, millä se jo nyt on. Se on tossa kans niinku tarvittavaa, että liian tiukkoja pelejä tota mun suokkariengiä vastaan. Jahas, se on numero 5 ja sieltä löytyy IFK Helsingistä. Ja HIFK on tämän mun suokkarijoukkueen yksi semmonen klassikkovastustaja. HIFKin pelissä on hyvä tunnelma ja se on myöskin se, mikä mua tässä kyrsii. Että on vähän semmonen kanssa tosi ärsyttävän tiukka vastustaja. Ja jos... No niin, mutta loppuu jälleen kerran akku. Yllätys. Ja tosiaan jäätiin sijaan 4. Elikkä siellä 4 listassa päätyy betonikaupunki Kouvola ja Kouvolan KK. Mua harmittaa ihan todella paljon, kun KK ei pystynyt sitten näyttämään, mihin se pystyy pudotuspeleissä, koska kouvolalaiset ei koskaan ole päässyt pudotuspeleihin. Ja näin myös KK on kavunut juurikin tämän takia, että mun arvostusjoukkoita kohtaan kasvoi tänä kautta tosi paljon, kun he pelasivat itsensä runkosarjan 5, kun se oli. Jos on mun nykyistä suokkarijoukkoita kannattaisi, niin KK olisi ehdottomasti mun lempijengi, mitä mä siis kannattaisin. Ja tietysti tätä mun lempijoukkoita vastaan olevat pelit on myös tällä kaudella tosi tasaisia. Ainoa miinu, mikä KK:ssa tulee, on se, että aika pellet fanit välillä, kun olin KK:ssa katsomassa peliä tässä yksi kerta, niin siellä näyttelivät vain keskisormeja, kun vastustajoukkoita tuli sisään. Nyt on aika ala-arvoista käys tietysti, mutta muuten Kouvolassa tosi hyviä, hyvä valmentaja, hyvät pelaajat, hyvä tunnelma hallissa, iso halli, hieno halli, näin. Joten KK, ootte hyviä, jatkakaa ensi kaudella samaan malliin. Hunajata, sulle vai mulle, miten se menikään. Mutta siis siellä 3 pääsee TPS Turusta ja Tepsistä mulla ei oikeastaan mitään pahaa sanottavaa. Hieno halli, hyviä pelaajia ollut viime aikoina. Ja tällä mun suokkarijoukkoilla ei nyt niin kuin viime aikoina ole ollut mikään kauhean paha vastustaja, mutta Tepsi on mun mielestä ihan hyvä jengi, ei mulla siitä pitää sen pahempaa sanottavaa oo. Parantakaa ensi kaudeksi, niin tekin pääsit taas pudotuspeleihin. Siellä 2 tulee Lahden Pelicans. Pelicans on siis semmonen joukkue, kun mä aloitin aikanaan liikaa seuraamaan, niin oli jengi, ketä mä siis kannatin ihan pienen hetken. Se on tosiaan editointi eepi tässä, terve. Mä tätä videota editoissa älysin, että mitä ihmettä mä oon selittänyt tässä, koska siis en mä missään kohtaa siis kannattanut Lahden Pelicansia. Joten... tää on ollut siis joku mun aivopieru vain tässä keskellä videota, jotenka mä puhin ihan puuta heinää, älkää välittäkö tästä, olen välillä vähän idiootti, mutta eiköhän mennä vaan videossa eteenpäin, elikkä jatketaan videota, kiitos. Viime kaudella kausi nyt ei ollut todellakaan mikään hyvä, mutta edelliskaudella pelusut taisi olla 3, mikä oli todella vahva kausi. Silloin kun Ville Nieminen siellä ohisti Pelicansin siellä 3, mutta nyt sitten tällä kaudella valitettavasti Nemo sai kenkään. Välillä on vähän pellet fanit myös Pelicansilla valitettavasti. Ja tätä mun suokkariengiä vastaan niin nykypäivisin oo enää mitään kauhean tiukkoja pelejä. Mut kiva käydä seuraamassa. Ja Pelicans on semmonen vastustaja, kenen pelin mä haluan joka liigakausi käydä kattomassa. Joten Pelsut, ootte tosi hyvä jengi. Hyviä pelaajia ollut viime aikoina, varsinkin nyt esimerkiksi Juha-Matti Aaltonen ja Hannes Björninen. Sitten oli Oliver Kaski, tässä nyt toisessa kaudella tosi hyviä pelaajia myös Pelicansin kasvattanut. Ja sitten päästäänkin viimeisen joukkueeseen, ja jos olette pysyneet laskussa mukana,
niin saatte tietää, mikä on tosiaan mun suokkariengi. Elikkä eepin suokkariengi tulee tässä. Tässä se on. Elikkä siellä yksi Tampereen Tappara. Teistä monet varmaan ehkä tietääkin, että Tappara on siis mun lempijengi. Jos olette kattonut jotain videoita, että mä oon ollut Tapparan peleissä ja mä oon jossain kysymyksiin vastaillut videossakin ehkä joskus sanonut, että Tappara on mun lempijengi. Ja tosiaan tästä löytyy mun Tapparan paita ja tietenkin Kristian Kuuselan nimellä, jos jotenkin huomaatte. Ja siis Kuusela on ehdottomasti mun lempi pelaajakin Tapparasta. Hyvä jengi, siis tälläkin kaudella ihan ok kausi ja nyt ootan varsinkin tulevaa kautta sillä viisiin, koska Jussi Tapola päävalmentajaksi, Tuomas Tuokkola tulee myöskin valmennustiimiin ja Dominik Rakovina on tullut takaisin kotiin. Eli siinä on aika hyvät ensimmäiset sopimukset, mitä on tullut. Jukka Peltola on huuttu, olikohan se Aleksi Heponiemi on huuttu, sitten oli jotain ulkomaalaispelaajia ja oliko se nyt sitten Rautiainen vai ruotsalainen Ilveksestä on myöskin huuttu Tapparaan, jotenka mielenkiinnolla jään odottamaan Tapparan tulevia sopimuksia. Ensimmäinen peli, minä olen Tapparan peliä katsomassa, oli siis Ässiä vastaan. Sen muistan vielä kirkkaasti sen pelin. En muista miten peli päättyi, mutta muistan sen, tai en voi sanoa kirkkaasti muista, mutta siis kävin katsomassa Ässiä vastaan ensimmäisen pelin ikinä, kun Tapparaa on käynyt alkanut kannattamaan. Ainoa miinus Tapparasta nyt tällä kaudella se, että aivan järkyttäviä sulamisia pelien viime sekunneilla. Edelleenkin mua kyrsii kyllä todella paljon. Kun mä yhtä lukkopelejäkin katsoin, niin yksi sekunti oli kellossa ja lukko tasotti, niin voitte kuvitella, että mä menisin heittää tuon television kaukaisaitimen suoraan telkkariin. Mutta tosiaanhan, tässä oli 15 liigajoukkuetta mun mielestä, mistä mä tykkään vähiten ja mistä eniten. Eli nyt saitte vastauksen tuohon otsikkoon ja siihen ensimmäiseen kysymykseen, minkä mä tuossa videon alussa teille esitin. Tosiaan, heittäkää missä peukku ja laittakaa kanava nyt ehdottomasti tilaukseen, koska mä voin sanoa, että joko seuraava taikka siitä seuraava video on hyvin tärkeä, missä tulee semmonen yksi yllätysjuttu. Ja mä toivoisin, että te laittis sitä kanavan sen takia tilauksiin, ettei te vaan missään nimessä missaa tätä kyseistä hommaa, mikä sieltä on tulossa. Mä en vielä sitä paljasta. Mä veikkaan, että jos ei se video ole seuraava video, niin mä paljastan sen viimeistään seuraavalla videolla. Ja mulla on nyt niin paljon ideoita, että kyllä niitä videoita alkaa tulee, mutta ei todellakaan tule semmoista niin kuin daily-blogaamista, että päivittäin tulee video. Siihen mä en siis ryhdy, koska niin kuin mä sanoin, niin jokainen video pitää mun mielestä olla semmoinen niin sanottu mestariteos nykypäivänä. Että mä oon käyttänyt siihen mun mielestä eri tontin aikaa, teen pikkukuvaankin nykyään silleen suht huolella. Ja että se on mun mielestä niin kuin tarpeeksi hyvä mun tasolle, että mä voin laittaa sen YouTubeen. Nähdään tässä videossa ja se on adios!